Nyt vähän harmittaa. Tuli teknisiä murheita tänäänkin. Terve taas pitkästä aikaa. Huomenna pariksi päivää Kymiringille. Aika jännää. En ole koskaan ajanut tonnisella pyörällä siinä Kymiringin radalla. Vähän niin kuin kihelmöi suorastaan jännityksestä. Tosiaan toi tankinsuojakate oli aiemmin semmoinen kyttyrämallinen ja nyt mä laitoin sitten tämmöisen loivemmalla profiililla olevan. Mulla oli tuolla ylimääräinen katesarja ja mä sieltä sitten ton tankinsuoja sitten maalasin vaan mustaksi ja jätin sitten vielä vähän valkoista väriä tuohon keskelle. Katsotaan, olisiko toi sitten ajoasennoltaan parempi kuin toi kyttyrämallinen vai no. Ainahan sen voi vaihtaa muutamassa minuutissa takaisin. Hyvää huomenta. Kymiring, lauantai aamu. Ja viikonloppu olisi nyt täällä edessä ja tarkoitus on ensin tuossa pari tuntia, kolme tuntia olla tuossa lippumiehenä, porttivahtina ja sitten lähdetään ajamaan. Tänään onkin sinällään pitkä päivä, että ajoaikaa täällä on 9:00 to 18:00. Siinä vaikka ajetaan neljässä ryhmässä, niin tulee sitten ihan useampi setti ajoa. Kymiringihän on ratana hieno, mutta fasiliteetit on ikävä kyllä kesken pahasti. Miten sulla tänään mennyt? Tänään on mennyt kyllä tosi kivasti taas. Herra koettelee vaan ei hylkää. Satana, meni tuo kannake poikki edellisellä setillä. Joo, nyt on pari settiä käynyt ajamassa ja eka setti meni totutellessa, toisella setillä rupesi vähän ajo kulkea. Mut tuli sitten varikolle, niin huomasi, että tää etujarru nestesäiliön kannake oli mennyt poikki. Nyt testataan, että löytyykö siihen apua täältä varikolle. Mä uskon, että tää vielä ratkaistaan tää ongelma. Ja tekniset murheet on tältä osin taas selätetty. Supreme Bikesilta löytyi uusi, mutta ei yhteen sopiva kannake tolle jarrunestesäiliölle. Ja sitten tuosta naapurilta löytyi sitten tuommoinen jarrunestesäiliö, vähän tuommoinen pienempi ja kevyempi. Vähän lyhensin letkua ja sitten laitoin ton kevyen nestesäiliö sitten kiinni väliaikaisesti taas jälleen kerran nippusiteillä. Se nyt kestää ainakin tämän reissun ja katsotaan sitten, että millä tavalla säteistä tuosta vielä parannellaan. Tuossa välillä vähän sato vettä. Joo, siinä olikin sitten sopivasti aikaa vähän laitella noita jarruja ja samalla ilmata noin jarrut ja muuta sellaista. Niin nyt taas aurinko paistaa ja on siellä pientä sateen uhkaa tuolla. Toivottavasti ei sada tuosta pilvestä. Eiköhän tässä nyt päästä taas kohta ajamaan.
yksi päivä takana ja toinen jo edessä. Joo, tuossa oli aamulla sen verran kiirettä, että ei ehtinyt kuvailemaan. Ja lähdettiin kuitenkin tuossa ajelemaan ja keli on taas ihan jees ja ajo maittaa. Eilisestä päivästä sen verran, että jäi ajot aika vähin, siellä oli vähän vesisadetta ja sitten kun oli ne lippuvuorot, niin jäi sitten aika vähin, mutta sain kuitenkin niin kuin eilen parannettua 0,4 sekuntia omaa parasta, mitä oli Yamahalla aikoina ajanut. Ja sitten tuossa heti ekalla setillä niin pääsin taas parantamaan omaa parasta. 6 sekuntiluvulle meni tuohon 7 puolelle. Täytyy olla ihan tyytyväinen. Pikkasen siellä oli vielä tuommoista epätarkkuutta ja pientä varovaisuutta liikaa tuossa pääsuora avauksessa. Siellä on vielä ihan reilusti parannettavaa ja pystyisi vielä saamaan helppoja sekunteja pois. Mutta eipä siinä, jatketaan taas harjoituksia ja katsotaan mitä tästä päivästä tulee.
tyytyi pyörä aika vaaralliseen paikkaan, mutta onneksi sain pyörän käyntiin ja pääsin nilkuttamaan varikolle. Vähän harmittaa. Tuli teknisiä murheita tänäänkin. Hajosi virtalukko ja pyörä heitti tuossa pääsuora avauksessa blackouti, hävisi sähköt ihan kokonaan ja aiheutti vähän vaaratilannettakin siinä, kun tuli nopeampia sieltä perässä. Onneksi nyt ei kukaan sitten kuitenkaan niinku törmännyt ja nyt vaan täytyy ruveta sitten tutkimaan, että miten me saatais tuosta pyörästä toi virtalukko ohitettua. Eli tässähän alkuperäiset sähköt tässä pyörässä, niin mä en voi virtalukkoa kytkimellä ohittaa, koska tässä on ajoestolaite. Eli pitäisi löytää nyt keino, että miten mä saan ton ajoestolaitteen ohitettua, joko näistä alkuperäisistä sähköistä tai sitten hankkia noi HRC-kisasähköt tähän pyörään. Joo. Nyt kyllä harmittaa, kun päivä jäi lyhyeksi. Tosiaan yhden setin ehdin ajamaan ja silloin pyörä toimi tosi hienosti ja kulki hyvin ja oma ennätyskin parani. Mutta tää on osa lajia. Tähän nyt ei löydy ratkaisua täältä varikolta, että nyt on pakko jättää päivä tähän ja lähteä kotia päin. No nyt kun oli vähän ylimääräistä aikaa, niin tulin tänne yhdelle tyhjälle lippupisteelle. Kuvataan vähän keskihitaan ryhmän ajoa. Katsotaan, miltä se näyttää. Sieltä rupeaa varmaan kohta pyöriä tulemaan.